Moi kaikille! Se on XQLX täällä. Me pelataan tänään Plants vs Zombies Garden Warfarea uudella chomperilla. Metal tai Armored chomperilla. Täällä on siis 200 healthia. Ja Metal Chomp on tämän hyökkäyksen nimi. Me en ole vielä tänne näistä jaksoista pelata ennen chompereilla, mutta pelataan sitten nyt. Kyllä mä siis chompereita on käyttänyt ennenkin. Että siitä vaikka burrovilla eka. Tässä on se huono, että kun sä syöt jonkun, niin sitten sinne menee muutama sekunti, että se pystyt taas sitten niinku liikkuun kunnolla ja syömään uudestaan niinku puremaan. Kova ääni tästä ainakin tulee. Yritetään vähän. Spike weeds. Ja. Oin. Monta chomperia sen kimpussa. Siitä. Ai, älkää ampuko mua. Noin, nyt me ollaan tässä toimintavalmiita. Ja mun mielestä tämä chomperi on sillä mielenkiintoinen, että täällä on niin helppo tappaa. Kun jos täällä esim. Menee täältä maan alta, tai sitten jos pääsee selkään. Mä tykkään enemmän käyttää tätä purrolta. Koska näin. Mutta tosta burrowista, eli tästä maan alle menemisestä tulee ääni. Että se voi herättää vastustajan huomion. Ja tän damage on näköjään 50 tän puremisen. Au. Multiroketilla ampu. Ei jäänyt tässä haittaa, me saatiin siitä Vankistreak 3, nyt meillä on 4. Ja mennään vaikka kostamaan. Nyt on noin paljon nopeampi kuin me. Ei, mä halusin. Jaa. Mä oltais voitu käyttää purrovia, ottamatta yhtään damagea. Kuppi osuu tonne. Siinä on vähän spike-trappeja. On sun se lässä. Get underground. Now we wanna go out tonight. Yep. You are my. Ryhtäisikö tää just äsken? Vankistreak. Kisaatiin! Ota siitä lima. Kuuppasin sut. Joo. Toi Goopsis tekee niinku damagiakin. Et sillä voi niinku jopa tappaa. Yleensä se kerrotaan jo syödä ennen kuin se Gooppi tappaa. Ja siis se Gooppi ei pysy niinku ikuisesti, että se kyllä katoo. Ja varmaan voitte arvatakin jo sen. Joo, siinä oli. En osunut.
Vähän damagea savupilvestä. Kuupataan. Yritetään päästä selkään ja... No meidän tiimi taisi... Joo, me voitettiin. Tää jakso taisi olla tässä, että... Ensi osaan se olis. Moi moi!